Niin. Mähän tosiaan sanoin, että olen teille velkaa vielä arvostelun tästä, joten eiköhän nyt oteta puheenaiheeksi Dr. Strangelove, tai kuten sen koko nimi kuuluu, Dr. Strangelove, or How I Learned to Stop Worrying and Love the Bomb. Stanley Kubrickin ohjaama elokuva perustuu kirjaan Red Alert, jonka teemana on kylmän sodan ydinaseuhka sekä tästä syntymä tapahtumaketju, joka ei siihen aikaan ollut ainoastaan ajankohtainen pelon aihe, vaan myös hyvin mahdollinen tilanne, joka saattoi syntyä hetkenä minä hyvänsä. En itse ole kirjaa lukenut, mutta Cinefixin loistavan vertailujakson perusteella elokuva on adaptoinut kirjan tapahtumat valkokankaalle melko tarkastikin, vain muutamalla tarinallisella eroavaisuudella, joka on ironista, koska yksi poikkeus tekee kirjasta ja elokuvasta kuin yön ja päivän. Kirja on synkkä ja vakava tarina, jonka tarkoituksena on järkyttää katsoja, kun taas elokuva on musta komedia, joka esittää tilanteen satiirisessa valossa. Elokuva alkaa, kun USA:n ilmassa olevat ja ydinaseilla varustetut pommikoneet saavat tukikohdalta viestin hyökätä Neuvostoliittoon ydinaseilla. Käskyyn kuuluu, että kaikki radioyhteys ja muu kommunikointi katkaistaan, ja ainoa keino peruuttaa isku on salattu koodi, jonka vain käskyn antanut kenraali ja pommikoneiden miehistöt tietävät. Näemme, kuinka eräs miehistö, jonka matkaa seuraamme vähän väliä elokuvan edetessä, hetken epäröityään kääntää suuntansa kohti Neuvostoliittoa ja valmistautuvat sotaan. Samalla käskyn antanut tukikohta valmistautuu puolustustilaan, johon myös kuuluu ulkopuolisen kommunikoinnin katkaisu. Samalla, kun tukikohdan eversti tajuaa, ettei koko tilanteessa ole järkeä, ja pian saa selville, että koko juttu on ollut tukikohdan hulluksi tulleen kenraalin omavaltainen päätös hyökätä Venäjälle. Samalla kun hyökkäys etenee, elokuva seuraa myös Pentagonin salaisen sotahuoneen tapahtumia, kun presidentti ja armeijan ylin johto yrittävät selvittää, mitä on tapahtunut, ja estää sen. Täällähän se tilanne pahenee vielä reilusti entisestään, kun he ottavat yhteyden Neuvostoliiton presidenttiin, ja tämä kertoo heille tuomiopäivän koneesta. Heidän uudesta keinostaan ehkäistä ydinsota, joka siis aktivoituu automaattisesti, jos yksikin ydinase räjähtää Venäjän rajojen sisällä, laukaisten uuden sarjan ydinaseita, joiden radioaktiivinen laskeuma tekisi maan pinnasta asumiskelvottoman vuosisadaksi. Tämä tarinan peruskaava on todella vakava ja oikeasti realistisilla elementeillä leikkivä. Se on fakta, että jokaisella prikaatikenraalilla oli Yhdysvalloissa valta määrätä tällainen isku, jota kukaan muu kuin he itse eivät voineet pysäyttää. Jopa tämänaikainen ydinaseteknologia mahdollisti tällaisen tuomiopäivälaitteen valmistuksen. Mutta kuten tuli jo mainittua, dramaattisen tarinan sijasta elokuva parodioikin tätä skenaariota, esittäen erinomaisia pointteja ja lisäten koomisia yksityiskohtia näihin juonikuvioihin. Elokuva on täynnä koomisia hahmoja, slangimaisen kaksimielisillä tai muuten vain omituisilla nimillä varustettuina. Epäonnistuisin elokuvanörttinä, jos en toisi ensimmäisenä esille Peter Sellersiä, joka näyttelee elokuvassa kolmea roolia, josta kaikki ollaan varustettu eri aksenteilla. Hän esittää Everett Mandrakea, joka yrittää epätoivoisesti pysäyttää kenraalin suunnitelmat, joka ei muuten tunnu osaavan päättää, onko Mandrake hänen vankinsa vai partnerinsa rikoksessa. Sitten on presidentti Merkin Murphy, joka yrittää parhaansa mukaan selvittää ongelman väkivalloitta, samalla kun hän amerikkalaisen poliitikon tavoin huolehtii pajoite vain julkisesta kuvastaan keskellä kriisiä. I will not go down in history as the greatest mass murder since Adolf Hitler. Ja kolmantena, sekä varmasti kaikkien suosikkina, on Dr. Strangelove. Pyörätuolissa istuva natsitiedemies, joka käy tiukkaa taistelua oikean kätensä kanssa, joka tahtoo edelleen elää natsielämää. Tämän hahmon rooli elokuvassa on selittää tieteelliset faktat ydinaseista ja millaisen vaaran tämä skenaario esittää, mutta jälleen kerran, tätä on mahdotonta ottaa tosissaan, kun sen kertoo tällainen mies. Sellersin hahmot ovat ehdottomasti ne elokuvan muistettavimmat, mutta muita hienouksia ovat Slim Pickensin näyttelemä länkkärihatulla varustautunut majuri Kong, joka komentaa yhtä lentokoneista. Peter Bull, Neuvostoliiton suurlähettinä, Sterling Hayden, prikaatin kenraali Jack D. Ripperinä, sekä oma suosikkihahmoni, George C. Scott, sotahulluna kenraali Turgidsonina, joka yrittää turhaan kätkiä innostuksensa. Minkä tällainen ydinaseiden sotatilanne hänen aiheuttaa? Mä rakastan tätä tyyppiä. Room! This jet
eggs off, frying chickens in the barnyard. Yeah, but has he got a chance? Has he got a chance? Hell yeah. Hassut hahmot ovat yksi asia, mutta se, miten pitkälle elokuva menee tuottaakseen komediaa näin vakavasta tilanteesta, on se syy, miksi tämä on yksi parhaimmista komedioista ikinä. Ihan rehellisesti menisin väittämään, ettei kovinkaan moni elokuvan tekijä olisi mennyt näin pitkälle näin vakavan aiheen parodioinnissa. Kuvitelkaa vaikka, että joku tekisi nyt täyspitkän elokuvan, joka satiirisesti esittäisi koronaviruksen vaaran. Sellainen ei kovin helposti menisi läpi. Uskon tämän elokuvan myös olleen Kubrickin kommentti komedian ja kauhun rajasta, ja miten voit tehdä pelottavastakin aiheesta komedian, jos vain siirrät vakavan aiheen perspektiiviä hitusen. Mutta tuo sanottuna täytyy edelleen muistuttaa, että elokuva on ennen kaikkea parodia järjettömyydestä, joka kylmän sodan ydinasetaistelua ja ohjuskuilua ympäröi. Maailman tuhoava kone ei itsessään ole hauska konsepti, mutta miten elokuva tekee siitä hauskan, on esimerkiksi tuomalla esille pointin, että koko koneen tarkoitus ehkäistä ydinsota on kadonnut, kun Venäjä ei kertonut sen olemassaolosta kenellekään. Secret, why didn't you tell the world, eh? It was to be announced at the party congress on Monday. As you know, the premier loves surprises. Ja sitten on kenraali Ripperin motiivi. Hänen koko syynsä tehdä isku on pysäyttäneiden ryssien katava salajuoni, josta hän on vuosien aikana tullut vakuuttuneeksi. Pähkinän kuorassa kenraali uskoo venäläisten fluorisoivan amerikkalaisten juomavettä, turmellen näin heidän kallisarvoiset ruumiin nesteensä. Ja hän tosiaan vakuuttui teoriastaan, kun hänellä kerran oli väsynyt ja tyhjentynyt olo seksin jälkeen. I first became aware of it, Mandrake. During the physical act of love, yeah, a profound sense of fatigue, feeling of emptiness followed. Luckily, I was able to interpret these feelings correctly. Jokainen kohtaus on täynnä hulvattomia tilanteita ja vuoropuheluita. On presidenttien välinen puhelinkeskustelu, jonka Peter Sellers oletettavasti improvisoi kokonaan. Why do you think I'm calling you? Just to say hello? Of course I like to speak to you. Ripperin ja vahingossa mukaan päätyneen Mandraken tulitaistelu armeijaa vastaan, elokuvan alkukohtaus, jossa lentokone tankkaa toisen, ja joka ollaan toteutettu kuin rakastelukohtaus. Lukuisia ikimuistoisia repliikkejä. Gentlemen, you can't fight in here, this is the war room. Coca-Cola-kone. That's private property. Mahtava päätös, jota en kehtaa spoilata, sekä tietysti majurin syöksi ydinpommin kyydissä maahan. Kaiken kaikkiaan elokuvan komedia toimii edelleen erittäin hyvin, ja on oikeasti fiksua huumoria. Jokainen vitsi ollaan tarkkaan mietitty käsikirjoitusvaiheessa, tai sitten niiden improvisoinut henkilö on todella taitava koomikko, jonka vuoksi valtaosa niistä toimii vielä tänäkin päivänä, siitä huolimatta, että ne parodioivat 60-luvun ajankohtaista aihetta. Lisäksi, Kubrickin nerokkaan ohjauksen ansiosta elokuva on teknisesti katsottuna todella näyttävä. Kameratyö ollaan suunniteltu huolellisesti, joskaan se ei ole Kubrickin parhaimmistoa. Sen sijaan, että kuvien jokainen aspekti on tarkkaan sijoitettu oikealle paikalle, elokuva tuntuu paikoitellen improvisoivan suunnitelun kameratyön ympärillä. Tosin tuohon täytyy lisätä, että elokuva sisältää paljon improvisaatiota muutenkin. Eli on ymmärrettävää, että myös kamera joutui näissä tilanteissa improvisoimaan. Siitä huolimatta, me saamme jokaisessa kohtauksessa upeita ja näyttäviä kuvia, jotka jäävät katsojan mieleen. Erikoisteosteet ovat paikoitellen tosin aika ikääntyneitä. Se on selvää, ettei tämä lentokone ole oikea tai oikeasti ilmassa. Keskivertoisen kameratyönhän kanssa se ei haittaisi, mutta kun kaikki muu elokuvan visuaalisessa ilmeessä on niin näyttävää, nämä hetket erottuvat pahasti joukosta. Dr. Strangelove on edelleen parhaita komedia-elokuvia ikinä, ja yleisesti ottaen erinomainen teos, joskaan se ei ole henkilökohtaisia suosikkiani Kubrickin filmografiasta. Ei se tarkoita, että siinä mitään suurempaa vikaa olisi, upea elokuva kaikilla osapuolillaan, mutta ei vain omissa kirjoissani vedä vertoja Kubrickin parhaimmille teoksille. Arvosana 9/10.